Vittu soseetta. Punttisalille pitäisi lähteä. Ei jaksa pitää tangosta kiinni. No niin. Oikein hyvää huomenta. Täällä on Kylkäsjärvelle Seinäjoelle saavuttu kisapaikoille, niin taustalta ehkä näkee. Joo, kello on nyt tasan 9. Noi aloitti just kuljettajakokouksen tuolla noin. Ilmoittautuminen ja katsastus on jo hoidettu. Täällä on meidän tiimi aika nätissä rivissä. Siinä on Salmisen Miklaksen pyörät ensimmäisenä, sitten on Huttusen Joonan nelipuokki, Romusen Valtterin Piikkinen. Sitten siellä on peittäjälle laitettu ettei lämpö karkaa ihan niin räjästi, niin Karin pyörä sekä sitten Kallen 85. Joo, kaikki on valmiina. Ja kuljettajat vielä tuolla kokouksessa. Saadaan nekin sieltä kohta pohtiin tänne valmistautumaan sitten ensimmäiseen ajoihin, että aika ajoilla aloitetaan ja katsotaan mitä tulee. Sitten on kuljettajat saatu takaisin kokouksesta. Otetaan ensifiilikset. Täällä on meidän piikkivahvistus Romusen Valtteri. Mitkä fiilikset? Ei mitään, lähdetään kattoo miten vehkeet laukkaan. No niin. Sitten ollaan saatu Valtteri lämmittelyalueelle. Mitkä sen mekaanikon miettii, että toimiiko vehkeet läpi päivä? No miksei, piikkikooteema tietenkin toimis. Kahtelee vaan kun se menee tuonne. Saatiin lämmittelyt äsken ajettua. Ja pieniä teknisiä murheita heti tuohon alkuun, eli Miklaksella ei toi takajarru toiminut. Sillä on ilmeisesti siellä sylinterissä jotain vikaa, koska koitettiin ilmata, mutta ei lähtenyt sillä toimimaan. Katsotaan nyt mitä tulee, että niitä on aikaa just alkamassa, että ei oikein tekee mitään mutta toivottavasti keksii vähän jotain millä paikata ja saadaan tulosta aikaiseksi. 85 aikaa jo saatiin just finaaliin. Käydään kohta haastelemaan Kalleen vähän, että miten meni ja mitkä fiilikset jäi siitä, mutta lähdetään katsomaan miten noin kaksi puolikkaat kulkee. Aikaa jo päätökseen. Siellä oli pikkasen Miklaksella tosiaan jarrujen kanssa ongelmia ja 5. sija tosta 2 puolikkaiden aikaa, josta ihan hyvä lähtöpaikka että saadaan ainakin toivon mukaan nostettua hiukan sijoitusta tuossa kisassa. Nelipuokeissa Kari sekä Miklus molemmat sinne top 7. Ja katsotaan saadaan täältä päälliköltä haastattelua. Saadaanko Karilta täältä ensimmäiset fiilikset aika-ajon jälkeen? No, vähän liukasta. Laitteet toimii kyllä hyvin, mutta on ihan tosi liukasta. Tää on monesti vähän semmonen hankala paikka tää Seinäjoki. Että mä uskon, että se kisa muuttuu tuo rata aika paljon ja pito muuttuu paljon. Joo. Niin, Teillä oli aika tasaiset sijoitukset siinä, että millä satasuunnitelmalla lähdet kisaan? Joo, mä en tiedä yhtään aikoja, mutta eihän se vaan koittaa sinne päästä kärkikolmikkoon ja sitten se loppu on miehestä kiinni. Niin Kyllä. Katsotaan mitä tulee. Hyvä. Sitten otetaan täältä Salminen haastattelua. Mitä sanottavaa on? No, aika-ajot meni ihan hyvin, että 2 puolikkaissa 5 ja 4 puolikkaissa 5. Että 2 puolikkaissa oli semmoinen juttu, että ei ollut takajarrua koko aika-ajoissa. Ei saanut yhtään pudotettua mutkaan sisään sitä pyörää silleen poikittain. Ja sitten loppua kohdalla vähän heikkeni etujarru, mutta ne on nyt laitettu kuntoon ja erässä pitäisi olla iskussa mies ja pyörä. Että ihan positiivisin mieli. Vähän pitää vielä hakea pientä ajorytmiä tuohon ja linjamuutosta pariin mutkaan, mutta muuten meni hyvin. Milläs fiiliksillä isosta luokasta? Siellä te olette samalla kymmenyksellä 2 muun kuskin kanssa, että siellä on aika tasasta. Joo, se on kyllä tasainen luokka, että siitä lähdetään niinku hakemaan semmoista jotain
siihen justiin vitosen pintaan sitä sijoitusta, että sinne kärkeen on tosi vaikea murtautua, että kun Koponen ja Rantala ja Soitiala vetää sen verran kovaa, niin... Mutta siitä vitossia lähdetään siitä hakemaan nyt ekasta erästä nelipuolikkaista. Kyllä. Kiitos. Onko tyttöystävällä sanottavaa? No kyllä ihan hyvältä näyttää nyt. Mitä pitäisi parantaa? Olla nopeampi. Oikein. Oikea vastaus. Valtteri, 3. sija. Millä fiiliksillä? Ihan jees, tosi nopea rata, mutta mukava rata ja toivottavasti kisoissa päästään vähän korkeammalle sitten. Millä taktiikalla meinaat lähteä, että pääset haastamaan sieltä niinku 1. ja 2. paikkaa? En tiedä, lähtönappiin ja koittaa ajaa kovempaa kuin muut. Se on ihan hyvä. No niin, ensimmäinen erä 5. sija. Kaveri jäi vähän viivalle nukkumaan, mutta onneksi vauhti oli kova ja sieltä noustiin. Ja... Joo, eli tuo 2 puolikas eka erää, niin oli ihan ok. Vähän oli rytmihakusessa siihen ja sitten sai siitä nousta jonkin verran, mutta sitten tuo 4 erä, niin joo, tuli vähän nukahdettua siihen viivalle ja sieltä sitten hyvä nousaa. Löysi rytmin tosi äkkiä siihen ajamiseen, niin sitten sai ohituksia tehtyä ja maalissa 5. Että jos lähdöt sais onnistua, niin varmaan pystyisi parempiinkin sijoituksiin, mutta seuraavissa erissä sitten parannetaan sitä lähtöä. Otetaan täältä vieras meidän videolle. Täällä justiin piirreltiin Huttusen Joonalle vähän uimaratakaaviota tuohon seuraavaan erään, kun se nyt ei ihan mennyt niin kuin oltiin aamulla sovittu, niin ihan sen takia siitä. Mitä Joona, tarttuko tää? Kyllähän on laittaa suuntaan joku ylös. Sehän on oikein. Mites teillä oli Miklaksen kanssa aika hyvää vääntöä oli tässä kisassa? Oli kovaa vääntöä kyllä, että oli hauska ajaa, että aika niinku pystyttiin hakemaan koko ajan hyvin eri ajolinjoja ja mentiinkin kyllä aika päinvastaisella ajatuksella moneen paikkaan, niin oli hyvää kyllä tasasta kilvanajoa ja Niklas on nostanut tosi paljon vauhtia tälle vuotta ja tosi hyvän näköistä menoa ja itellä oli nyt niinku paluun jälkeen hyvä fiilis, kun ei ollut viimeinen heti ekassa. No se on oikein. Onko jotain, mitä meinaat jättää sen taakse tuossa seuraavassa? Joo, kyllä
tässä nyt juodaan vähän Gatoradea ja syödään suolatablettia, niin eiköhän sieltä se 4 tuu seuraavasti. Koitetaan ainakin. Noniin. Eläpäs viihtis siellä. Seuraavaksi otetaan täältä ensimmäisen erän kakkossija. Otahan siitä käteen Taas aihetta hymyä. Aamulla ei oikein lähtenyt. Rata on parempi, pyörähän on ihan tosi hyvä. Mä en nyt oo mitä mä oon. Vanha ukko ja onneksi laite kulkee. Vähän huono lähtö, mutta peli kulkee, niin kerkes hyvinkin sinne 3 joukkoon päälle. Sitten vaan hakee paikkaa ja harmi, että Mukosen Valtteri kaatui. Oliko tossa aikaa, jossa sä jäit aika paljon kärjestä? Oliko siinä jotain ongelmia vai kestääkö vaan lämmetä? Ei se on pito. Mä kärsin siitä, että huono pito. Edelleenkin tässä on vähän normaalia huono pito. Mä kärsin, että se ei sovi jotenkin mun tyyliin. Mä ajan liikaa aika kallella. Tässä pyörää enemmän meniä. Tää ihan mun vahvuus. Onko jotain suunnitelmaa, millä lähdetään haastamaan Ossia tohon viimeiseen? Koitaan pikkusen tehdä muutoksia joustukseen ja ajamaan ei voi oppia enää tässä välissä. Pyörille sitä mikä pystyy ja löytää vähän vielä kovempaa. Noniin, tehdään niin. Nyt olisi ensimmäiset erät ajettu. Kari otti siitä podiumin sitten kakkospaikalla ensimmäisestä nelipuokkien lähdöstä. Miklas sekä kaksipuokissa että nelipuolikkaissa saa 5. molemmissa lähdöissä. Valtteri myöskin otti podiumin 3. sijoituksella piikkiluokasta. Ja Kalle myöskin 5. junnuluokissa. Lähdetään katsomaan, nyt alkaa toiset erät ihan justiinsa. Lähdetään tonne katsomaan mitä jätkillä käy. Kyllä moottoriurheiluskokemus tekee todella paljon, että kun se tulee... Ja tuossa nelipuolikkaiden ensimmäisessä lähdössä niin Kari ja Miklas molemmat ehkä hiukan huono lähdö otti ja jäi pikkasen siitä omasta porukasta jälkeen. Molemmat ei silti tosi kovaa sai kiinni niin kuin edellä olevia. Et Kari pääsi tosiaan 3. siellä ja sitten siinä lopussa kävi vielä sinänsä hyvä tuuri, että siitä kaveri kakkospaikalta kaatui ja Kari sai siitä vielä sitä 1 sijaan. Ja Miklas teki hyvän nousu 5. paikalle, että sai siinä niin sanotusti se oma porukan kiinni ja pääsi kaikista ohitte ja ihan pikkasen jopa karkuunkin, että siinä ei kaverit pystynyt seuraamaan. Et ei olisi paljon ollut siihen 4. paikalle matkaa, mutta katsotaan. Kohta lähtee toinen erä, niin katsotaan saadaanko podiumeita tästä. Ja Joona myöskin tuossa nelipuolikkaissa taisi olla 14. Käytiin tuossa vähän kuvioita läpitte tai mä olin lähinnä kuuntelemassa, mutta jätkät kävi vähän kuvioita läpitte myöskin, että tuossa on ihan selkeä suunnitelma mitä lähdetään tekemään viimeiseen erään, niin katsotaan innolla odotan mitä täältä tulee. Jätkät on just portilla valmistautumassa nelipuokkia. Toiseen lähtöön lähdetään katsomaan, jos saadaan vaikka viimeiset haastattelut vielä tosta ennen lähtöä. Katsotaan saadaanko täältä toinen vieraileva tähti videolle. Teillä oli tässä hyvää taistelua ton Miklaksen kanssa jo pari erää siitä 4. ja 5. paikasta. No niin, oli vikalla kiekalla jo ulkoa ja Miklas tuittas sisällä ja ei olisi pitänyt sitä virhettä tehdä, mutta koitetaan ottaa virheistä opiksi. No, eli et aio toistaa tässä erässä. Onko jotain suunnitelmaa, millä jätetään toi horisontti? No ei. Koitetaan vaan omaa ajoa. Itellä oli heikompaa tommonen röykkysenpide tai luminen. Puhtaalla pääsee paremmin, mutta
katsotaan mihin riittää nyt. Noniin, ei muuta kuin täysillä. Tarkistaa tietysti, mutta A450. Onko kuljettajalla viimeisiä sanoja ennen toista erää? Otetaan pois se. Selvä. Syötetään itse aseetta. Sitten otetaan toinen vierailija tänne. Tässä on paha haastaja. Milläs tää Miklas jätellään tässä toisessa erässä? Ei kai se auta kun täysiä vaan yrittää. Se on selkeä. Saadaan tuo radan kunnostuskalusto tuolta. Otetaan pikku haastattelu tähän väliin. Meillä on soitijalla Antti täällä vierailevana tähtenä. Teillä oli hyvää kisaa tuossa Karin kanssa äskeisessä kisassa. Joo, kyllä oli ihan hyvä, että alussa vähän pääsi haastamaan Karia, mutta sitten kyllä oli pakko myöntää, että Kari oli lopussa kovempi. Että. Onko hyvää suunnitelmaa, millä se jätellään tuossa toisessa erässä? Vaikea sanoa, että loppuosa on mulle vahvempi, niin ehkä täytyy yrittää nämä loppuosan mutkat jotenkin päästä paremmin, nyt jos se on uria sun muuta, mutta yleensä Kari parantaa juoksua päivän mittaan, että se on aika vaikea, että, no mutta yritetään. No niin, ei muuta kuin täysiä. Jees, kiitti. Semmonen kysymys vielä, sulla on tämmönen 500 Honda tässä näin. Tää on aika harvinainen vehje, täällä ei muilla ihan hirveästi ole tämmösiä kaksitahtivehkeitä. Onko sulla jotain heikkouksia tai vahvuuksia tässä näin? No vahvuudet on se, että toi kevyempi kuin nelari, niin se noissa niinku tiukemmissa mutkissa menee ketterämmin ja ehkä niinku jarrutuksen voi jättää vähän myöhemmin kuin moottorijarrua. Sitten heikkous on taas se, että nelarissa tulee teho paljon tasaisemmin. Niin se on, niinku, on tärkeämpi ajettava niinku ulostuloissa. No niin. Ei muuta kuin tsemppiä. Joo, kiitti. Kari rupeaa olemaan 45 nurkilla. Oli niin, että veteraaniluokkia oli. Hyvä. Otetaanhan siitä seuraava vieras meidän videolle. No niin. Mitäs kommentteja viikonlopusta? No mitäpäs tässä. Ihan mukavaa touhuahan tää on. Pitkistä aikaa. Ajoitko kovaa? No niin kovaa kuin pystyy, mutta ei riittänyt kyllä. Että kyllä nuo muut vaan vetää kovaa tuolla. Joo. Onko mihin jäi niinku kehityksen kohteita? No alusta säätöjä pitäisi tehdä sinnepä ja punttisalille pitäisi lähteä. Ei jaksa pitää tangosta kiinni. No niin. On hyvä, että tietää ainakin mitä parantaa ensi Kyllä kehityksen kohteet on selvät. No niin. Kiitoksia. Kiitos. Onnistuttiinko paremmin toisessa kisassa? Eipä oikeastaan. Huono lähtö eikä sitten nähnyt mitään. Joo. Tiedetäänkö me mitä tehdä niinku seuraaviin kisoihin? Tiedetään. No niin. Hyvä ei homma. kerrota sitä vielä. No ei kannata paljastaa kyllä vastustajille. Sieltä saapuu Karikin samasta suunnasta. Heillä on varmaan joku hyvä kalapaikka tuolla taustalla. Ykkösenä Ossi Rantala. Ossi Rantala, päivän ykkönen, luokka 450A. Onneksi olkoon ja kiitos. No niin, saatu tämän päivän nelinkertainen voittaja tänne näin. Miten meni? No hyvinhän se meni, mutta niinku, mitkä fiilikset jäi niinku päällimmäiseksi? No tosi hyvät fiilikset jäi, on niin paljon jännittänyt tänään. Ja avauskisa, ja varsinkin kun se on vielä kotikisakin, niin se on vähän tällaista tosi jännittävää. Ja ei ole oikein viikolla kerennyt valmistautumaan, kun on pitänyt näitä itse kisoja järkätä ja töitä tehdä niin paljon. Näin, hienosti. Jäi vähän valmistautuminen huonoksi, mutta tosi hyvä fiilis jäi niinku päälle päin. Hyvältähän se näyttikin. Ei muuta kuin tsemppiä seuraavaksi. Kiitos. Kiitoksia. Saadaanko vielä? Näytähän hiukan. Mikä sulla on? Hienon taistelun jälkeen joutuu kumminkin
vielä tyytymään kakkospaikkaan. Nyt tuli. Kyllä. Mitkä fiilikset Sieltä vahvoilla Ihan jees, päästiin ajaa hyvää kisaa poikien kanssa. Pikkusen ne pääs karkuun, mutta päivän ykkönen koitetaan keksiä ensi kisoihin vähän jotakin. Mitä siinä kävi? Se pomppasi niin perhana hyvin tosta viivalta, mutta sanotaanko, että ei se hirveän pitkälle niinku liikkunut. Joo, viivasta eri tosi hyvin, mutta jotain mä sitten sekoilin siinä se meinasi kyllä. 30 luokasta palkintaan. Juho Lähteenmäki. Täytyy siihenkin keksiä jotain. No niin, ei mitään hyvää, tiedetään mitä parantaa. Kyllä. Otetaanhan täältä vielä Kari lyhyen haastatteluun. 2 kakkosia tänään. Joo, hei, tää meni hyvin. Tää meni hienosti. Ei, siis parani loppua kohti ja eipä siinä oikeastaan mitään. Vähän näkyvyysongelmaa, ei muuta, lumet pääsi kypärän sisälle jostakin, niin pikkusen häiritti, mutta ei sillä ajamiseen juuri ollut merkitystä. Ei nyt riittänyt Ossille vauhtit, sain huippulähöin, ne olin ekan mutkassa ja se vaan nyt nuoriso meni kovempaa tänään. Vaikka kysyä, miten tuossa lähdössä nyt noin kävi? Sä oot kumminkin tunnettu siitä, että ei ihan välttämättä ole parhaat lähdöt. Vahinkoja sattuu, ei passaa ottaa tavaksi. No niin, onko jotain millä lähdetään ensi kerralla haastamaan Ossia? No ei, täytyy vähän nyt kyynärpää taktiikkaa sitten, että Ossumaan paino tuosta suoran päässä sitten ohi komeasti, niin vaan itekin lähtee vaan kovaa vääntöä ja ei se on se itseluottamus ja pää, mikä nyt ratkaisee. Kaikki laitteet toimii kyllä hienosti. No niin, mutta SM-säden kakkosena, niin tästähän on aika hyvä jatkaa. Vuosi sitten oltiin 7, kun oltiin tässä vaiheessa, että aika paljon paremmin menee nyt. No niin, katsotaan toivottavasti jatkuu samalla malliin loppuun asti. Tehdään kovaa töitä. Jees, kiitoksia. No niin, nyt on saatu Seinäjoen SM Jaarta viikonloppu pakettiin, eli tiimille 4 pyttyä, että Valtteri ja Kari otti molemmista lähdöistä omista luokistansa pytyt, eli aika hyvä viikonloppu ja ei mitään, tästä jatketaan kotia kohti ja seuraaviin viikonloppuihin sitten olikohan Konne vedellä vai Pihtiputalla, en nyt muista ihan tarkalleen, mutta pari viikonloppua taukoa tässä välissä ja sitten jatketaan taas näissä merkeissä. Mutta ei mitään, kiitoksia kun katsoitte ja lähdetään hakemaan enemmän pyttyjä seuraavalla kerralla.